Moi, mun nimi on Reima, mä oon sarjakuvapiirtäjä ja pitkään mulla oli haaveissa, että jos sais joskus sellaisen piirtonäytöllisen koneen tai jonkun, siis sellaisen näytön, mihin voi piirtää suoraan kynällä. Se olisi voinut olla iPad tai joku muu yhtä hyvin, mutta sitten mä päädyin hankkimaan tuollaisen Lenovon. Siitä on nyt pari kuukautta, kun mä sain ton koneen. Tämä ensimmäinen tähän liittyvä videopäiväkirjan jakso käsittelee sitä, miten mä ikään kuin asensin sitä konetta omaksi työasemakseni. Tämä kynä on kyllä vähän jotenkin tässä ruuvattava tää pää. Menee tänne, joku muovi. Kuuluukohan tää ottaa pois? No se meni se muovi nyt sinne sitten. Elikkä toi menee toi paristo tonne aika alas tossa. Tää itseasiassa tää kynä nyt ei oo yhtä surkea kuin siinä Wacom Oneissa. Voidaan laittaa sen nyt tonne penaaliin kärkeen. Unohdan sen sit sinne. Ja kaksi powerpiuhaa. Miksi? Miksi? Täällä on virtakytkin täällä hiiren pohjassa. Tää on jännä, tässä pystyy säätämään tätä hiiren tarkkuutta. 800, 1600, 3200. Näppis on tällainen metallinen, ihan miellyttävä. Tässä vaiheessa tuli sitten selväksi, että pitää hommata uusi pöytä. Sen takia, että mä saan näppiksen sinne liukumaan sinne pöydän alle tollasella. En tiedä, on tässä opettelemista. Näppäin tasolla, mikä mulla sattuu olemaan aikaisemmista setupeista vielä varastossa, niin asensin sen sitten tuohon pöydän alle. Hiukkasen piukkasen jännittää. Mä asensin nimittäin tähän joogaan niin tuon Wacom Intuosin, tai siis yritin ainakin asensin nuo Wacomin ajurit siihen, ja äsken käynnistin Photoshopin, ja Wacomissa tuolla palaa valo. Nyt katsotaan, mitä se sanoo. Reagoiko tää? Jees. Tämä toimii. Nyt kokeillaan vielä, miten toi paineen tunnistaminen. Hiirihän se on tietenkin aina on olemassa, mutta ei tää mitään painetta tunnista. Voi ei, tämä on pelkkä hiiri. Mutta mä en luovuta. Vihdoinkin se toimii ja pari-kolme driveria myöhemmin, eli mä oon aina poistanut sen driverin, mikä ei toiminut, sitten taas ladannut uuden ja kaunista viiva. Kävi ilmi, että tämä on Wacomin tuossa kolmonen ja tälle pitää asentaa sitten sellainen XP-ajuri, vaikka tämä onkin Windows 10, niin se uudempi tämän laitteen ajuri ei enää tukenut sit Windows 10, niin sitten pitää mennä tuollaisella jollain ikivanhalla ajurilla kikkailla sieltä. Mutta pääasia, että nyt toimii tämä hyvä kynä ja toimii piirtopädi ja varsinkin jos pitää jotain tosi pientä niin kuin nysvätän, niin, ja tuossa haluaa niin kuin Photoshopilla piirtää, niin se onnistuu, koska mä en tätä koneen omaa paineen tunnistusta niin tukemaan Photoshop-ohjelmaa nimenomaan. Se ohjelmassa se toimii, mutta täälläkään ei kyllä. Tässä hukkuu toi kursori tosi helposti. Saatatte ehkä ihmetellä, että mikä idea, mikä järki tässä nyt on, kun mulla on tässä kerran tämmönen kynä, millä voi piirtää suoraan tähän näyttöön. Mutta jossain tilanteessa se voi olla ihan kätevä, että pystyy mutta itse asiassa muuten joo, jänskä. Nyt tällä pystyy esimerkiksi tekemään niin, että piirtää täällä ja sitten toisella kädellä pyörittää tätä paperia. Se on kyllä itse asiassa joo, että pyörität eri kohdassa ja piirrät eri kohdassa, niin se on hassua, mutta joo, tämän kun oppi tai siirtelee paperia. Tää on ihan mieletöntä. Kahdella kerralla joutuu sitten ottaa, jos haluat zoomata. Mut sekin niinku, on se nyt kuitenkin parannus verrattuna tohon, missä ei pystynyt zoomaamaan eikä pyörittämään. Erittäin jees. Viimeinen homma on sitten tämän
ohjauspotikan asentaminen. Tosiaan tästä kun vääntää, niin se prosessorin kellotaajuus lähtee menee nopeammin ja nopeammin. Tietokone tulee nopeammaksi ja nopeammaksi. Tämä on tämmöinen niin vähän niin kuin kaasuhana tässä. Toi oli tämän blogipätkän huumori, ei tällä mitään nopeutta tietenkään pysty säätämään. Tämäkin hankala, kun tää pyörii, niin saada tää muutenkin USB-portti on vähän hankala, niin mutta nyt se meni sinne. Noin, se tuohon syttyi tommonen valokin, että se on aktiivinen. Tuosta Lenovo Dialla päästään sitten. LED-valon väri muuttuu vastaamaan nykyistä sovellusta. Muuta Dial-toimintaa kääntämällä Dialia. Ohjelmisto tukee seuraavia sovelluksia. Photoshop, Lightroom, Adobe Illustrator, Premiere, Adobe. Mikähän toi sitten? Ai, täällä on näistä luettelu. Sketchbook Pro, Premiere Pro, Lightroom, Office 2019, ok. Ei mulla ole yhtään näistä ohjelmista, paitsi Photoshop, mutta en tiedä, tukeeko se sitäkään. Tämä tosiaan on vähän outo vekotin tämmöistä, joka tietokoneessa on. Tässä on tämmöinen pyörivä säätönuppi. Tää käy tänne oikealle puolelle. Täällä on USB-liitäntä ja sitten, tai sitten tänne vasemmalle puolelle, jonne mä aion sen asentaa, koska mä oon oikea kätinen ja mä piirrän sitten oikealla kädellä ja täällä vasemmalla kädellä säätelen tätä. No nyt mä sain sellaiset valinnat tästä fotarille, mitä mä ajattelin, että mä voisin ehkä käyttää. Täällä on ensimmäisenä, kun mä klikkaan tuosta, siinä on käänteinen valinta. Tää seuraava keskikohta tuossa vieritysnappulassa on historia, eli pystyy tekemään undoota tai meneen eteenpäin. Ja sitten tää kolmas levein pyöritysjuttu on siveltimen koko. Katsotaanpa, toimiiko se. Eli nyt pitäisi siveltimen koko muuttua. Ei se mitään muutu. Tästä tuosta valinta. Del. Valinta käänteiseksi. Del. No se toimii. Tämän säätöpotikan asentaminen sinänsä olisi ollut aika helppoa, mutta mä en nyt sitä sitten tarvi, koska tuossa mun vanhassa Photoshop ei toimi ihan ne kaikki säädöt, mitä tällä olisi saanut. Mä tein zoomauksen mieluummin sormilla ja se kynäkärjen K-muuttaminen ei onnistunut tällä. Onnistuisi varmaan sitten uudemmalla fotarilla tai uudemmalla illulla ja noilla ohjelmilla, mutta niitä mulla ei ole, niin tämä jää nyt sitten käyttämättä, mutta tavallaan en pidä sitä kovin suurena ongelmana tai suurena häviönä tässä vaiheessa ainakaan. Täällä näytön takana noin kaikki USB-paikat on nyt käytössä. Ja sitten siinä vieressä menee virta, toi musta johto, ja sitten on harmaalla nettipiuha. Eli mä luulen, että mulla on tuolle koneen kyljessä olevalle USB-väylälle muutakin käyttöä. Täällä on toisaalta ihan hyvä, tässä kyljessä on tällainen korttipaikan lukija, eli tää syö suoraan näitä mun kamerakortteja, mikä on ihan kätevää, kun siirtelee noita videoita. Sitten siinä on myöskin toi toinen USB-portti tai kolmas, mulla on itse asiassa nyt kolme vapaata porttia tässä kyljessä ja sitten toisella puolen täällä kyljessä, mikä on kanssa tarkoitettu siihen säätöpotikalle, mutta ne on nyt kaikki kolme vapaana, niin voi sitten näitä ulkoisia kiintolevyjä pistää kummalle puolella haluaa. Ja mä tykkään pitää sitä yleensä täällä puolen, kun toi hiiri on tuossa toisella puolella. Tällaista juttua tällä kertaa. Varmaan palataan tässä lähiaikoina ihan sarjakuva piirtämiseen, mutta katsellaan myöskin sitä, että miten ylipäätään tällaisella suurella piirtonäytöllä, miten sillä kuuluisi piirtää, koska mä en ainakaan itse tiennyt ennen kuin mä oon sitten kantapään kautta opiskellut sitä. Mutta ensi kertaan, moikka moi!